Täytyy kyllä sanoa, että olisi ollut ykkössiä. Tuo on todella raju kyllä. Joo. Kaveri oli aika hakaverkulla. Eikö me oteta yhden oluen? Ota kaljaa. Onko sutta lonke? Ari, Ei limpparia vaan. Mitä sulla on huomenna? Onko sulla mitään huomenna? Ei mulla huomenna ole mitään. No, 2 A-olut, joo. 2 olutta ja talonlonta. Ensi puras. Pitäisikö mennä oikein pöytään niistä? Se Rantala tuli siihen, se ei huomannut jälkistä. Anna mä kerran. Rantala tuli, niin se jätti sen läpi kyllä auki. Mies Kari, onko sulla huomenna paha päivä? Virtanen, onko sulla mitään huomenna? Ei, on normipäivä. Eiks mä otan joku kunnon tumut sitten? Ilman. 6 allukolaa! Ei mä en ole pitää sinniä jotain. 6 allukolaa ja 2 sintonikkia. Jee! Kreippiä! Sinikreippiä 3! Jee! Sitä on järjestä mun mielestä. Sairaan on tosiaan aivan paljon. Älä ruttaa mun tenniskaffia! Hei, älä ruppaa sitä nyt, sun on kallis maailma. Kepa! Kepa! Millainen päivä sulla on huomenna? Millainen päivä sulla on huomenna? Ihan normipäivä. Ei mitään. Kepa! Kepa! No niin, herrat. Olisi aika lähteä. Paikka on suljettu. Nyt jo. Kyllä. Voi hyvänä aika. Ai, on kauheena. Mene jättis kebabin kautta. Mene kebabiin. Mennään kebabilla. Onko sulla mitään huomenna? Onko sulla mitään? Ei mulla huomenna ole mitään. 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 Ei mulla huomenna. Onko sulla mitään huomenna? Onko sulla mitään? Normipäivä. Onko sulla mitään? Normipäivä.